No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aina on YouTube-vlog päivää 62. Joo. Tosiaan tänään on vaan yksi tavoite vaan. Ei sen enempää jaksa tehdä niin kuin eilen ja niin poispäin. Joo. Kesä on mennyt loppu. Kesä on vielä hiukaisen jäljellä. Tuolla elokuussa on vielä jäljellä. Sitten kun on syyskuu, niin kesä on loppu. Voi olla, että nämä vlogiputket, mitä mä olen tehnyt, eli keväällä tuli se 30 päivä putki ja 100 päivä putki ja hiihtoloma. Niin kun lomaputki ei vissiin lopu, mut nämä 100 päivä ja 30 päivä juttu loppuu varmaan elokuussa. Ei elokuussa. Saa enää jaksa tehdä varmaan. Ehkä joku syyskuun putki se ehkä tulee, en mä tiedä, mut katsotaan, niin ne käy. Joo. Mä voisin periaatteessa tehdä toinenkin K18 video tänään. Kun äiti ei niitä vissi pysty katsomaan, kun se ei ole vissi vahvistanut ikänsä tai jotain, niin voisi kuvata sellaisen yhden videon vielä. Vaikka mä olen kuvannut jo, mutta mä haluan vielä toisen videon kuvata. Ai niin, mä olen vielä unohtanut kesälomasarjaakin kuvata vielä. No ai, vielä on aika jäljellä. Monta tuntia aikaa ennen 12. Et. Joo. Huomenna on sitten viimeinen päivä tätä kuukautta. Et. Saa nähdä, miten noi loppukesän festivaalit käy. Et. Joo. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro.